Tässä on vermelho. Tá gravando? Tá. Ficou vermelho? Kokeneen näköinen tekijä. On tuolla tuommoinen nenässä. Äkkiseltään luo luottamusta, kyllä. Niin. Acompanha aqui. Acompanha desse lado, né? Erra solamente acesso ao web. Você passa isso aí atrás, meni. 10 vuotta sanoit, että sulla ei ole ollut niinkö? 10 vuoteen ei oo. Ne ei oo mennyt vaan ihan umpeen kaikki, että Niin joo. Ja voisin sanoa, että aika niinku kivuttomasti meni tuo. Hyi saatanalainen, miten pahalle näyttää. Tuo ei meni hyvin. tuo ei nyt tunnu menevän ihan niin helposti. Mutta meni kumminkin. Vähän tuntuu se puhkasi, mutta meni. Haha, ihan sika hyvä. Ihan loistavat. Kiva, että meni. Sattuko? Ei oikeastaan. Eikä miehet ainakaan tunnusta. Aika upeesti. Aika hienosti. Hyvä homma. Joo. Minun ainakin hirvittää. Kiitos my friend. Kiitos. ¿Dónde? Cóbrale a este. Yo atiendo a este. Cóbrale. Kiiton pidä siellä.